Ja näin on toiseksi viimeinen erä valmiina alkamaan. Se starttaa tästä. NYT nyt! Ja näin ollaan Pääskytien ja Haapajärven välinen mittely saatu melkein puoleen väliin. 52 sekuntia kulunut, kun siellä hienosti hypitään jo hyppynarua. Ja näyttää siltä, että välitunnilla on hommat tehty kunnolla. Hienoja hyppyjä siellä Haapajärven Aino selkäinaholla. Ja hienosti tulee myös Pääskytien koulun Jenni Tran vahvasti takaa. Ja katsokaapa tätä, minuutti 15, niin siellä ollaan vaihtamassa. Ja radalle ampaisee Haapajärven yläasteen Aleksi Hedetniemi. Ja näin sinne säntää myös Joona Riipinen Pääskytien koulusta. Ja näin ollaan saatu toiseksi viimeinen erä poikienkin osalta loppu suoralle. Siellä on kansa noussut seisomaan niin kuin kuuluukin. Tässä mennään melkein rinta rinnan. Siellä kuitenkin Haapajärven yläasteen Aleksi Hedetniemi hienoisessa johdossa. Katsokaa tuota aikaa. 2.20. Saadaanko täältä taistopäälliköltä pieni lopputsemppi? Menee, menee! Kevyttä, kiipee, kiipee! Anna mennä! Ja näin siellä mennään melkein rinta rinnan. Joona Riipinen sekä Aleksi Hedetniemi. Tästä tulee vielä loistava kamppailu. Ei muuta kuin jalat mukaan kiinni siihen köyteen. Sitten pientä kosketusta sinne siniseen merkkiin ja mustalle asti alas. Näin ollaan saatu sitten Haapajärven yläaste maaliin. Ja hienosti sen jälkeen myös Pääskytien. Tampas raikuvat aplodit viidennelle erälle. Ja hyvä taistoyleisö, on tullut aika päivän viimeisten suoritusten. Kutsutaan lavalle viimeinen pari uunista ulos. Pyhäselän koulusta Kati Nuutinen ja Jori Alastalo. Sekä Ähtärin yhteiskoulusta Pilvi Heikkilä sekä Teemu Sulkavaa.